28. syyskuuta 1992 alkoi kuin mikä tahansa syyspäivä Imatralla. Koko kaupunki eli tehtaiden rytmissä. Aamuvuoro päättyy, iltavuoro alkoi, ja Vuoksen varrella tuuli kantoi mukanaan märän puun ja ligniinin hajua. Sireeni kaukopäässä soi, bussit kaarsivat portille ja veivät väkeä kotiin. Jarkko seisoi hetken ikkunan ääressä pienessä vuokra-asunnossa, josta näki Vuoksen yli. Hän oli 32, syntynyt ja kasvanut juuri Vuoksenniskalla. Nuorena hän oli haaveillut rallikuskin urasta, mutta lama oli vienyt työt ja asettanut hänet velkakierteeseen. Viime vuosina hän oli ollut enemmän velkojensa kuin itsensä herra. Hänellä oli poika, jota hän näki enää harvoin eron jälkeen. Ajatus pojan syntymäpäivälahjasta, jota hän ei pystynyt ostamaan, poltti häntä. Markus puolestaan oli saapunut Lappeenrannasta. 28-vuotias, hurmaava hymy, mutta silmissä levottomuus, jota ei voinut piilottaa. Hänellä oli tausta metallimiehenä, mutta työpaikka oli kadonnut konkurssiin. Tilalle oli tullut kaveripiiri, jossa pyöri yhä useammin huumeita ja velkakirjoja. Markuksen velkoja ei enää kuitattu pienillä summilla, nyt kyse oli tuhansista markoista ja siitä, että aikaa oli annettu enää viikko. Hän ei puhunut siitä ääneen, mutta Jarkko tiesi. Puolen päivän aikaan he tapasivat kellarissa lähellä Vuoksenniskaa. Pöydällä oli kartta, ympyröity pankki ja aikataulu, jonka Markus oli kirjoittanut pikkutarkasti, 15.45 liikkeelle, 15.55 Peugeotille, 16.10 sisään. Kummankin vieressä urheilukassi, haulikkojen piiput kiillotettuina, ruskea paperipussi naamioineen. He eivät juuri puhuneet. Hiljaisuus ei ollut kiusallista, se oli keskittymistä. Jarkko mietti poikaansa ja sitä, että tämän elämä voisi olla parempi, jos tämä yksi keikka onnistuisi. Markus mietti lainanantajia, joiden kärsivällisyys oli lopussa. Heidän motiivinsa erosivat, mutta päämäärä oli sama, ulospääsy. Kello 15.45 he nousivat. Ulkona tihutti. Jarkko veti päälleen kuluneen mustan nahkatakin, Markus valitsi vaalean poplarin, joka erottui joukosta juuri sopivasti. He kävelivät autolle, punainen Peugeot 405, varastettu Vantaalta viikkoja aiemmin. Moottori murahti käyntiin kuin merkiksi siitä, että nyt ei ollut enää paluuta. Matka pankille oli lyhyt, mutta se tuntui pitkältä. Markus puristi kassia, niin että sormet valkenivat. Jarkko piti katseensa tiessä ja ajatteli vain kellotaulua. Hetkeä ennen pysähtymistä he vetivät tekoparrat ja peruukit kasvoilleen. Jarkko virnisti, mutta hänen sisällään kiersi kylmä, jäytävä tunne. Markus nyökkäsi, muttei sanonut mitään. Kello oli 16.10, kun he astuivat ulos autosta ja kohti pankin ovea. Maalaa mielessäsi syyskuun lopun iltapäivä Imatralla, Vuoksenniskalla. Vuodenaika on kääntynyt selvästi syksyyn. Lämpötila pysyttelee reilussa 10 asteessa, taivas on matala ja harmaa. Välillä tihuttaa sadetta, aivan kuten syyskuussa Etelä-Karjalassa on tyypillistä. Tämän sään alla, maanantaina 28. syyskuuta vuonna 1992, kello 16.10, kaksi miestä avaa pankin oven, he ovat pukeutuneet peruukkeihin ja tummiin partasuojuksiin. Käsissä on katkaistut haulikot. Hetkessä hiljaisesta konttorista tulee näyttämö, jossa jokaisen hengitys muuttuu lyhyemmäksi. Asiakkaat jähmettyvät, mutta virkailijat, tytöt, kuten pankinjohtaja myöhemmin kiittää, pysyvät rauhallisina. Kuuliaisina, ammattilaisina. Yhtään laukausta ei tarvita. Sanat ja aseiden paino riittävät. Kassalaatikot aukeavat, rahakääröt liukuvat pöydän yli. Mukana on käteistä markkoina, mutta myös kruunuja, dollareita ja matkasekkejä, valuuttaa, joka liikkuu vaivatta rajan, meren ja mantereen yli. Pako alkaa saman tien.
Miehet liukuvat ulos Vuokseniskantien puolelta ja suhahtavat sisäpihan läpi Peltolan kadulle. Siellä odottaa punainen Peugeot 405, varastettu Vantaalta jo aiemmin syyskuussa. Ovet paukahtavat kiinni, moottori murahtaa, renkaat roiskaisevat syysvettä ja auto tempautuu liikkeelle. Reitti vie kohti Kaukopäätä, valtavan teollisuuskompleksin varjoa. Kaukopää ei ole pelkkä paikka kartalla, vaan kokonainen teollinen maisema, 20 metriä korkeat valkoviivat, höyrypatsaat ja selluloosan tuoksu, joka tarttuu takkeihin. Imatran tehtaat ovat tuolloin jo vuosikymmeniä olleet maan ja koko Euroopan mittakaavassa poikkeukselliset. Kaukopään tehdas käynnistettiin 1930-luvun puolivälissä ja se oli valmistuessaan Euroopan suurin sulfaattisellutehdas. Myöhemmin se kasvoi maailman suurimpien nestepakkauskartonkien tuottajien joukkoon. Peugeot löydetään hylättynä Kaukopäästä, lähellä Kuutostien ja Savon Puumalantien risteestä. Kuva on helppo nähdä. Autosta nousee lämpöä, pakoputki vielä naksuu, sisällä jäähtyy märkä jälki kengistä. Ryöstäjät ovat jo vaihtaneet kyytiä. Ehkä he liukuvat toisessa autossa kohti valtatie 6, kohti Lappeenrantaa, tai yhtä hyvin päinvastaiseen suuntaan, rajan myötäisesti pitkin metsien ja voimalinjapylväiden rytmiä. Kaukopää on siihen täydellinen kulissi, melu, vartioidut portit, vuorojen vaihtumisen liike ja höyry, joka nielaisee pienen auton kuin sumu nielaisee veneen. Tehtaan ympärillä on työläiskortteleita ja väljiä väyliä. Vuokseniskan asuinalueet ovat syntyneet juuri teollisuuden ympärille, ensin sahalle, sitten sellulle ja teräkselle. Se on alue, jossa työvuorojen kellot rytmittävät arkea ja jossa Alvar-Aallon 3 ristin kirkon betoninen, valoon nojaava siluetti leikkaa matalan pilven läpi. Tutkinta käynnistyy heti. Poliisi käy läpi havaintoja pakoautosta, partojen ja peruukkien alle kätkeytyneistä kasvoista, housujen lahkeista, kengänjäljistä. Muutaman viikon kuluttua tapaus päätyy poliisi TV:hen, rekonstruktio, valvontakameroiden rakeiset kuvat, julkinen pyyntö vihjeistä, jopa palkkio. Ohjelmassa soivat sen ajan tunnusäänet, ja kotikatsomoissa pohditaan, tunsinko minä nuo askeleet, onko tuo kävely minulle tuttu. Vihjeitä tulee, monestakin suunnasta, mutta mikään ei riitä. Virkavallalla on sittemmin omien muistikuviensa mukaan käsitys siitä, ketä pitäisi katsoa tarkemmin, mutta näyttöä, sitä kiistatonta ketjua, ei saada kasaan. Kuukausia muuttuu vuosiksi. Lopulta, kuten lain velvoitteet määräävät, esitutkinta-aineisto poistetaan 25 vuoden kuluttua. Tapaus, joka on jo paikallinen legenda, muuttuu arkistojen marginaalista muistin marginaaliin. On syytä muistaa, millaisena aikana isku tehtiin. 1990-luvun alussa pankkiryöstöt eivät olleet yksittäisiä kuriositeetteja, vaan arjen synkkä taustaääni. Huippuvuosina ryöstöjä tilastoitiin yli 100 vuodessa. Lama kiristi elämänpiiriä, työttömyys kasvoi jyrkästi ja rikoksissa kiersi myös huumevelkojen varjo. Silti useimmat tekijät jäivät lopulta kiinni. Moni teko oli hätäinen, suunnittelematon, enemmän hetken epätoivon kuin pitkäjänteisen valmistelun tulos. Juuri siksi Vuokseniska on pysynyt mielissä, siinä on harvinaista suunnitelmallisuutta. Varastettu pakoauto. Naamiointi, joka kestää lähietäisyydenkin. Valinta tehdä isku iltapäivällä, kun pankissa vielä liikkuu ihmisiä, mutta päivä on jo kääntymässä. Valvontakameroiden objektiivit pehmenevät syysvalossa ja ulkona leijuva vesihuure syö kontrastia. Ja Vuokseniska, mitä se on 90-luvun alussa? Teollisuus ja työn rytmi. Kaukopään ja Tainionkosken 2 jättiläisen syke, toimistot, portit, pukukopit ja linja-auto, joka kaartaa kello 3 jälkeen portille ja nielee siniseen takkiin pukeutuneita miehiä ja naisia. Imatra on siinä kohtaa silta ja solmukohta, vain 10 kilometriä Venäjän rajasta. Tavara ja ihmiset liikkuvat, ja lähes kaikki, mitä Kaukopäässä valmistetaan, suuntaa maailmalle.
Vuoksen varrella tuuli tuo joskus märän puun ja ligniinin tuoksun aivan pankin ikkunoihin saakka. Sadekuurot tulevat nopeasti ja katoavat nopeasti. Lämmin asfaltti päästää höyryn kuin hengityksen. Mitä siis tapahtui sen jälkeen, kun peugeot sammui kaukopään laidalle? Jos ryhmä oli ammattilainen, vaihtoauto oli valmiina. Väriä ei kukaan myöhemmin muista varmaksi, mutta järki sanoo, että valinta oli arkinen, harmaa tai tummansininen sedan, niitä oli paljon. Yksi reitti olisi ollut helppo, pihan läpi sivukatua kohti teollisuusaluetta, sieltä lyhyt siirtymä rampille ja valtatie 6. Etelään, Lappeenranta, sitten ehkä edelleen kohti pääkaupunkiseutua, missä on helpompi kadota. Tai pohjoiseen, kohti Luumäkeä ja siitä verkkoteitä, joilla kuka tahansa on vain yksi auto lisää syksyn jonossa. Vaihtoehto on toinenkin, jäädä hetkeksi aivan lähelle. Teollisuus on oiva suojapeite, vuorojen vaihtuessa alueella liikkuu satoja ihmisiä, vieraiden autojen virta on tavallinen näky, vartijat katsovat kasvoja, mutta ei jokaista rekisterikilpeä. Jos vaihtoauto odotti aivan aidan takana, pako saattoi olla ohi minuuteissa. Tapaus jäi auki. Poliisi TV:n rekonstruktio ei nostanut ratkaisevaa puhelua. Syyttäjälle ei kertynyt näyttöä, jolla nimet voisi kirjoittaa paperiin. Ehkä tekijät jatkoivat jossain toisaalla. Vuosikymmen oli täynnä nimiä ja ryhmiä, jotka tulivat ja menivät otsikoissa. Ehkä he vaihtoivat maisemaa, ehkä elämää. Ehkä jossain laatikossa on yhä niputettuina Amerikan dollareita ja vanhoja matkasekkejä, joita kukaan ei enää lunasta. Ehkä joku näkee joskus unta Peltolankadun kaarteesta ja punaisen Peugeotin takavalosta sateessa, ja sään muistaa useampi kuin luuleekaan, se oli sitä tavallista syyskuun lopun Imatraa, jossa ilma on viileä, kosteus tekee äänistä pehmeämpiä ja tien pintaan jää pitkä kiilto. Sillä kelillä askelten kaiku kantaa vain lyhyen matkan, eikä huuto kuulu tehtaan yli. Jos pysähdyt Vuokseniskalle nyt, näet yhä saman peruskuvan, 3 ristin kirkon valkean hahmon, tehtaiden piiput ja Vuoksen virran. Teollisuuden mittakaava on edelleen valtava, Imatran 2 tuotantoyksikköä, Kaukopää ja Tainionkoski, ovat yhä maailmanluokkaa, ja suuri osa siitä, mitä siellä tehdään, lähtee ulkomaille. Mutta tämän tarinan kannalta tärkein on se näkymätön, tieto siitä, että joskus suunnitelma on niin hyvin tehty, että se liukuu sormien läpi. Vuokseniska 1992 on juuri sellainen. Kello 16:10 ovi kävi, ja muutamaa minuuttia myöhemmin pankin ovelle teipattiin lappu, pankki suljettu. Sen jälkeen jäi vain sade, tyhjä parkkipaikka ja pimeä, joka tuli aikaisin. Ja kysymykset, jotka yhä odottavat vastausta.